Tässä on kanssa joku korsu. Oho, tässä on kiviä, mitkä... Tuppa varovasti se. No, ei tullut sähkölampu mukaan os. Siinä on paksut betonit ja... Tuossa on... Joo, ovet on lukossa. Ovet on lukossa. On tuo tykkis. Tuossa on kampi, en tiedä. Ei se olekaan mikään kampi, se on vain joku täli. Antennit. Semmonen oli se. Tää on antenni. Joo, antenni siinä on.